Moikka kaikille ja tervetuloa tänne Charmian tehtaalle Loimaalle. Mä pääsin tutustumaan tähän erittäin moderniin tehtaaseen ja kokosin kierroksesta kaksiosaisen koosteen, jossa mä kerron, miten erilaiset keittiön osat syntyvät. Charmian tarina alkoi Loimaan teollisuuskylästä vuonna 1993 kalustetukkuna, jolloin valmistettiin kalusteovia keittiöihin. Charmia tuotemerkin kehittäminen alkoi vuonna 2014 ja Loimaan tehdas modernisoitiin vuonna 2019. Charmialla valmistetaan paljon vakiokomponentteja, jolloin tuotanto on tehokasta ja nopeaa. Tehtaassa pystytään valmistamaan myös erikoisempia osia asiakkaan toiveiden mukaan, mutta noin 80% keittiöstä saadaan koottua vakio-osista. Charmialla on valikoimissa jopa 1500 erilaista vakiorunkoa. Joissain firmoissa osat valmistetaan tilauksittain, jolloin tuotanto on hidasta ja mahdolliset virheet voivat aiheuttaa todella pitkiä viivästyksiä. Charmian tehtaalla on suuri varasto vakio-osille, jolloin toimitukset saadaan pidettyä nopeina. Kaikki osat valmistetaan suomalaisesta puusta ja tuotannosta ylijääneillä palasilla lämmitetään paikallisen hunajatehtaan tiloja, jolloin kaikki hukkapallet ja purut otetaan hyötykäyttöön. Charmian keittiöt kootaan vasta liikkeissä, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki osat liikkuvat täysissä lavoissa eikä väliin jää tyhjää ilmaa. Näin rekat saadaan pakattua aivan täyteen, jolloin ajamista tulee vähemmän. Monet firmat kuljettavat valmiiksi koottuja kaappeja tehtaasta liikkeisiin, jolloin rekat joutuvat tekemään monta reissua ja tämä kuormittaa muun muassa luontoa. Tervetuloa tänne Loimaan tehtaan keittiölle. Tänään valmistetaan täydellinen uunijuustokakku. Sen täytyy olla mehevä, pehmeä, pumpulimainen ja näin pääsiäisen kunniaksi mä valitsin tähän mauksi sitruunan. Tässä on tarvittavat raaka-aineet, ne löytyy vielä kuvauslaatikosta. Ensimmäiseksi hienonnetaan keksit tehosekoittimessa tai kulhossa tai pussissa. Sitten lisätään joukkoon sulavoi ja sekoitetaan seos tasaiseksi. Mikäli käytetään täytekeksiä, niin voita tarvitaan vain 50 grammaa. Sitten tarvitaan 22-24 senttiä halkaisaltaan oleva irtopohjavuoka ja voidellaan se hyvin rasvalla. Mä pingotin tuonne pohjalle vielä leivinpaperin palasen, mutta se ei ole välttämätön. Sitten painellaan keksiseos tänne pohjalle ja myöskin reunoille tasaiseksi kerrokseksi. Ja tämän pohjan voi paistaa uunissa 180 asteessa noin 10-15 minuutin ajan, mutta sekään ei ole välttämätöntä. Täytettä varten sekoitetaan sitruunan kuoriraaste sokerin joukkoon. Sekoitetaan niin kauan, kunnes sokeri alkaa saamaan vähän väriä. Tätä seosta voi sekoittaa myös blenderissä, niin tulee varmasti tasainen lopputulos. Sitten laitetaan tuorejuusto kulhoon. Mä käytin nyt tätä sitruunanmakuista tuorejuustoa, joka sopii tähän tosi kivasti, mutta myös maustamaton käy. Lisätään joukkoon tämä sokeriseos ja suola ja sekoitetaan tätä seosta sähkövatkaimella noin 2 minuuttia. Sitten lisätään kananmunat yksitellen joukkoon ja sekoitetaan nopeasti joka lisäyksen jälkeen, mutta ei vaahdoteta. Sitten lisätään joukkoon vanilja, sitruunamehu ja kerma ja sekoitetaan seos nopeasti tasaiseksi, mutta ei vaahdoteta. Mikäli tänne massan joukkoon muodostuu ilmaa, niin repeilee juustokakku rumasti uunissa. Sitten vuorataan kakkuvuoka ulkoapäin foliolla hyvin. Uunijuustokakut kannattaa aina paistaa vesihauteessa, jotta lopputulos on mahdollisimman tasainen. Tämä ei ole mitenkään monimutkainen operaatio. Mä näytän tuossa kohta, mitä tapahtuu, jos ei käytä vesihaudetta. Kaadetaan täyte vuokaan ja nostetaan kakkuvuoka sitä isompaan vuokaan ja täytetään se puolilleen kiehuvalla vedellä. Eli tuo vedenpinta saisi nousta maksimissaan kakkuvuon puoleen väliin asti. Sitten paistetaan kakkua vesihauteessa 160 asteessa 50 minuuttia. Sitten laitetaan uuni kiinni ja laitetaan uunin luukku raolleen, tuohon väliin voi laittaa vaikka patakintaat, ja annetaan kakun jäähtyä jälkilämmössä tunnin ajan. Tuota uunin luukkua ei kannata avata paistamisen aikana, vaan sen jälkeen. Sen jälkeen nostetaan vuoka vesihauteesta pois ja annetaan jäähtyä huoneen lämpöiseksi. Tässä on 4 pientä juustokakkua. Nämä oikeanpuolimmaiset on paistettu vesihauteessa ja vasemmanpuolimmaiset eivät. Kuten näkyy, tuo taikina kohosi uunissa aivan liikaa aluksi ja sitten se lätsähti ja tuo itse perusmassa jäi jotenkin raaksi. Tuo kakku ei ole yhtään tasaisesti paistunut. Sen maku on ihan ok, mutta ei tuota kellekään kehtaa tarjota, joten vesihaude on erittäin suositeltava. Kun juustokakku on jäähtynyt, niin nostetaan se vuossa jääkaappiin vähintään 4 tunnin ajaksi, mielellään yön yli. Sitten seuraavana päivänä irrotetaan se vuosta ja se on valmis koristelua ja tarjoilua varten. Juustokakku ei välttämättä mitään koristeita kaipaa, tämä on tosi kivan näköinen näin. Ja tästä näkee, että tämä on tosi mehevä, mikään ei ole pahempaa kuin kuiva juustokakku.
Tämä kakku on tosi herkullisen näköinen näinkin, mutta mä haluan lisätä tähän pinnalle vähän lemonkurdia ja sitten laitetaan vielä kermapursotuksia tuonne reunoille. Lemonkurdia löytää kaupoista valmiina, mutta sitä on myös helppo tehdä itse. Multa löytyy ohje siihen jo blogista ja YouTubesta. Mä linkitän sen tuon kuvauslaatikkoon. Mä vahdotin pursotuksia varten 1,5 desiä kermaa, lisäsin joukkoon vähän tomusokeria, vaniljaa ja cream fix -jauhetta. Koristeeksi tuli vielä muun muassa sitruunankuoriraastetta. Ja näin on täydellinen mehevä juustokakku valmis. Tuo sitruuna tuo tähän ihanaa raikkautta. Tämä on ehdottomasti yksi parhaista jälkiruuista ikinä. Seuraavassa videossa mä kerron tarkemmin näistä huippumoderneista koneista, joita täällä Charmian tehtaalla on. Lisäksi leivotaan jotain nopeaa ja helppoa suklaasta, joten nähdään pian taas. Moi moi!